Rosa, mihin ihmeeseen sä jäit? Meidän piti pakata yhdessä. Moi, iskä. No moi, Riina. Mitäs sulle kuuluu? Ihan hyvää. Entä sulle? Ihan hyvähän mullekin. Mä vaan mietin sellaista ja ajattelin soittaa, että monelta sä huomenna pääsit koulusta? 2:00. 2:00. No hei, tuu sitten tähän mun luokse, suoraan koulusta. Niin käydään yhdessä hakemassa Roosa Eskarista. Joo. Yes. Ja mä mietin, että voisin tehdä makaronilaatikkoa, miltä se kuulostaisi. Se on mun lempiruokaa. Jee, huomenna päästään iskälle. Niin mä muistankin. Ja sitten voitais illalla vielä vaikka katsoa joku leffaporukka. Moi! Joo, katsotaan vaan. Nähdään huomenna. Jes, moikka. Moikka. Kato, mitä äiti osti meille. Täällähän sä ootkin. Kato, mitä mä löysin. Wow. Siitä on niin pitkää puhuttu, että nyt mä sen ostin. Me voitais viikonloppuna pelaillakin. Siitä tulee siis yksi peli mukana. Yhdessä voitais sitä kattella. Mut me mennään iskälle viikonlopuksi. Se just soitti mulle. Ai no niin. Ai niin meillekin. Joo. Mut jos me sit pelataan ensi viikolla. Niinpä. Joo, kyllä. Eikö se aika kiva? On. Ihan tosi kiva. Mm. Kiitti, että sä ostit tän. Moi. Mikä aika se tämmönenkin oli? Varata tänne. Mulla olisi töissä ollut ihan niinku paljon parempaakin tekemistä. No, ei näitä nyt oikein pysty itse valitsemaan, että se on vaan otettava se aika, mikä sieltä tarjotaan. Niin joo. Kyllä nää pystyy järjestämään. Nää on kaikkia ajan tuhlausta. Luulisin, että ammattilaisenkin pitäisi tehdä ihan oikeita töitä. No, tässä kuitenkin sovittavaa meillä. Ihan itsestään selviä asioita. Ja Marko, olkaa hyvä, tukavaa. Siitä on muutama kuukausi, kun ollaan viimeksi täällä oltu ja silloin tehtiin määräaikainen sopimus teille. Joo. Ja se on nyt tämän kuukauden loppuun päättymässä ja sen puitteissa täällä tänään ollaan. Joo, kyllä. Joo. Miltä se on se vielä voimassa oleva sopimus tuntunut teistä? Siis minusta se on ollut tosi hyvä. Että jotenkin molempia palveleja sellainen toimiva. Joo, ja tasapuolinen. Joo, ja sitten 4 kuukautta on kuitenkin, että ei hirveän pitkä aika, että tulot on pysynyt samana ja menot. Ja... Niin teille ei ole tapahtunut muutoksia tuloissa, menoissa, ei. Asumisolosuhteissa? Ei. Ei, joo, aivan. Ja on tuntunut molemmista hyvältä. Mitä Marko tuumat? Niin no, kyllähän tämä on aika tiukille vetänyt tämä sopimus. Mm. Että kyllä mulla niin kun toiveissa oli, että jos nyt siihen uuteen, niin saataisiin vähän jollain tavalla niin kun kohtuullistettua sitä. Sitä sun osuutta? Niin. Joo, okei. Okay. Mutta ei ole tuloissa ja menoissa ei ole muutoksia tapahtunut, mutta talous on tiukilla. Mm. Joo, okei. Okay. Mulla ei tätä tietoa ollutkaan, että jotenkin kuvittelin, että... No hyvä, että tuli nyt esille tämä asia. Joo. No, mites me tästä nyt sitten jatkettaisiin? No mä ajattelen, että meillä kuitenkin jousto on ja siis semmoista, että voidaan asioista keskustella. Se on kyllä kivaa kuulla. Niin, että voitaisiin käydä niin kuin tästä sitä... Niin kuin keskustelua, että mikä ja mitä se kohtuullistaminen nyt sitten vaikka olisi ja joo. Muuta. Että joo. Tännehän voi sitten varata uuden
Joo, totta kai voi varata uuden ajan, kyllä. No niin. Kyllä, joo. Että. Ja se on tosi kiva kuulla, että teillä on hyvä keskusteluyhteys, että te pystytte näistä asioista keskenänne siellä juttelemaan ja tuumaamaan, mikä olisi semmoinen, mikä olisi molemmille tasapuolinen ja molempia palveleva ja ennen kaikkea sitten lasten edun mukainen. Me voidaan tehdä sillä tavalla, että te jatkatte keskusteluja ja sitten kun teillä on joku ajatus siitä, onhan tässä vielä kuukautta mukavasti kuitenkin jäljellä, niin palata sitten asiaan. Minä voin olla vaikka yhteydessä sitten ja se sopii parataan hyvin. Uutta. Mitä Marko sun mielessä on? Sopiiko tämä? Joo, mennään vaan tällä. No niin, hyvä juttu. Oikein hyvää jouluodotusta teille sitten. Kiitos samoin. Kiitoksia. No, ootko sä nyt tyytyväinen? Kun niin? Tuonne asti piti mut raahata. Oikein nöyryytettäväksi. Niin, mutta siis... Eihän tässä nyt oo... Ne pitäis nyt vaan sopia nämä asiat ja... En mä niinku muuta pikkasen vaan, jos sais niinku kohtuullisemmaksi sitä summaa. Ai summa, nyt, niin. Se... Nyt sulla yhtäkkiä sit ookaan rahaa niinkö? Että minä yksin lapset elätän. No eihän sitä nyt ollut tähänkään mennessä, että se oli niinku... Onneksi oli määräaikainen. Onneksi oli määräaikainen. Niin. Pitäis varmaan niistä sopimuksista sunkin kiinni pitää. Niin no, jos nyt niistä sopimuksista, niin kun eihän ne lapset ole mulla edes ollut sen sopimuksen mukaan. Että vissiin ollut vähän kaiken näköistä, että ne jostain syystä ei ole lapset tullut ja muuta, niin eikö niistäkin pitäisi sitten pitää mitä kyllä kiinni? Mitä sä selität? Miten niin ei ole ollut? No onhan niitä jäänyt välistä. Niitä käyntejä. Mä en tiedä yhtään, mistä sä puhut. Ja jos tapaamisia haluat katsoa, niin varmaan pitääkin ehkä tarkastella. Että miten jatkossa, kun sä näin jo hankalaksi haluat kaikki tehdä. Miten? Jos sä haluat tollaiseksi heittäytyä. Jotain postia. No, kiitos. Äiti on puhunut, että se veisi meidät ehkä etelälomalle. Joo. Milloin kanssa? En mä tiedä. Me puhuttiin vaan, että se veisi ehkä hiihtolomalla. No, sehän kuulostaa ihan kivalta. Musta ainakin olisi ihan tosi kivaa päästä pitkästä aikaa. Miksi et sä muuten ikinä vie meitä lomalle? Kirje asianajon toimistosta. Voi kultaa kyllä iskä veis mielellään, mutta ei mulla oikein ole rahaa. Ai miksi sulla ei oo? Lähestyn päämieheni asialla koskien yhteisten lastenne elatusta. Olen kieltäytynyt osallistumasta ja näin laiminlyönyt elatusvelvollisuutesi. Laki lapsen elatuksesta takaa lapseen oikeuden riittävään elatukseen. Odotamme vastaustanne saapuvaksi 15.12. mennessä. Tämän jälkeen asia etenee käräjäoikeuteen.